miettiä, että pärjätäänkö me tää viikonloppu keskenään. Huhu, kuulit sä? No mistä minä tiedän? Kysy Roosalta. Roosa! Roosa! No mitä? Äiti kysyi, että voidaanko me olla viikonloppu keskenään. Ihan sama. No mitä mä sanon sille? No sano, että kyllä voidaan. Mene nyt pois! Emeli? Miten niin? No kun oot ollut niin ärtysi, etsikö sä mennä näin niin harkkais? No entä sitten? Ei huvita. Sähän aina meet viivin takia. Vai onks viivi kipeä? No kun viiville ja mulla on riita. Mut ettehän te ikinä riitele. No kun viivi ärsytti mua eilen, niin mä puhuin siitä saa. Mä tiedän, että on tyhmä, mut joku kuuli se ja kertoi sit viiville. Ootahan. En mä tiedä, mut se on kertonut meidän puheesta viiville. Vaikka ei mitään kovin pahaa sanonut. Entä se on muutellut sun sanomisia? Niin, siksi haluaisinkin tietää, mitä se on sanonut viiville. Mut viivi ei vastaa mun viesteihin. Kerto Roosalle, sä on fiksu ja osaa ehkä auttaa. No oho, joku vihdoin oppinut koputtamaan. Tule sisälle! Voi vittu. Missä se on? Sehän halusi mennä aamulla saunaan. Eikö se on siellä? Roosa! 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 Eikö se meni ettei mitä ulkoa? Niin muuten. Mennään. Hei, me etsittiin tuolta tieltä. Mä katon tän pihan. Okei. Okay. Roosa! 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 Mä tunsin kolahuksen päässä ja kaaduin ja... Sit mulla on pimeä, enkä mä muista muuta. Siis
Eiks joku ollut meidän kotona ja tainuttanut sut? Tiiä yhden, joka vihaa mua nyt, niin sä oot tehdä sen. Kuka? Miro. Häh? Miks? Kerro myöhemmin, mä yritän, että oikos te myös jotain apua. Kimppuun. No, en kyllä usko, jos se oli Mira. No et voi olla varmaa. Okei, toi on kyllä totta, mutta en mä halua tähänkään jäädä. Miro jätti mut ja se saattaa nyt kostaa siis tätä mulle. Mitä? Miksi? No, mä menin bussaan sitä toista jätkää, mut sit joku huomasi ja kertoi Miralle, vaikka ei se pusu merkannut mitään, mä vaan... Eikä! Mullekin kävi noin. Siis muistatko, kun mä kerroin niitä juttuja sulla Viivistä? Joo. Mä sain tuntemattomasta numerosta viestin, ja sit mä sain Viiviltä viestin, että me ei olla enää väleissä. Mitä? Oikeesti kuka tekee meille näin? Niin, ja miksi? Hei, missä Eemeli on? Se on edelleen etsimässä sua. Missä? Siis se on jossain tiellä. Mä luulen, että se on tulossa takas tänne. Ja se ei tiedä tästä mitään. Se hullu voi hyökätä senkin kimppuun. Me ei voi jättää sitä yksin. Mä en halua lähteä. Mua pelottaa. Arvaa, kuin vitusti mua pelottaa. Mutta Emeli on pakko löytää. No okei, jää se tänne. Mä etin Emelin ja jos mahdollista, me juostaan mummolaan ja soitetaan apua. Ei! Älä jätä mua! Sulla ei ole täällä mitään hätää. Miro ei edes ehkä oo enää täällä. Sä laittu vaan vittulakseen ovet lukkoon. Jos se edes oli Miro! Hei, kaikki järjestyy. Ja joku hullu mahdollisesti Mirolle, mutta ei ole. Mitä pitäisikö jahtaa sinulla pesäpallon kädessä? Roosa! Täysin mummolaan. Eihän siinä ole kuvaan kilsa. Okei, Minttu. Sä pystyt siihen. Nyt. Thank you.
tapahtuu? Siis se tyyppi lähti jahtaa mua, mut pääsin pakoon. Juokse! Veitset. Saksia kai ei missään. Mun kännykkä ei löydy mistään. Oikeesti sun on pakko löytää. Niitä murhaajia muuten on kaksi, niin jotakin vitun kouluikäisiä hulluja. Mä oon suunnitellut tän kaiken. Vittu, juokse! Älä tapaa mua. Please. Sä oot? Mikä sua vaivaa? Aaro Korpela. Oot sä hullu? Päästä mut pois! Enpä taida. Oikeesti, miksi sä teet tän meille? Tarkoitat varmaan teette. Mun isosiskan tästä päävastus. Mitä vittua? Miks? Sä nyt oikeesti tietää, minäpä kerron. Ja niiden piti olla siinä jutussa mukaan. Mutta iskä jää siitä kiinni ja arvaappa mitä. Toi ei oo totta! On on. Sun vanhemmat petti mun iskän ja kaikki vastuu jäi sille. Ja kiristi iskää kertoo oikeudessakin, että se on ainoa syyllinen. Iskä joutui kituumaan 2 vuotta vankilossa. Mitäs teki sille? Ihan oikein meni rankaisu. Sun vanhemmat pakotti sen. Se joutui vastuuseen yksin, tajutko? Mun iskä ei saisi paljon töitä. Meidän elämä on ihan paska. Meidän äitikin kuoli 2 vuotta sitten. Mut miksi te ette rankasta siitä meitä? Te olette tärkeä asia teidän vanhemmille. Mietipä miten niiden maailma murskautuu, kun te kuolette. Älkää tehkö sitä joukko, kosta ei auta mitään! Hiljaa! Että semmosia pettureita, että ette ansaitse se elää. Te siis lähetitte mulle ja Roosalle ne viestit. Hienosti päätelty. Me ollaan viety teitä silmällä. Ette oikeesti oo kunnossa. Te tarvitte hoitoa! Niin just, mä tarvitsen apua sulta. Tiedän, että iskä olisi ylpeä, jos tappasin teet kaikki. Mä haluan säästää sut. Mitä? Sä voisit olla meidän kasvattina. Elätettäis sua kellarissa. Mä voisin aina pitää sulle seuraa. Mitä vittua? Minttu, sä oot tosi hyvä tyttö ja mä tykkään susta. Siksi antaisin sun elää. Tuuthan meidän kasvatiksi. Hei, lopeta idiootti! Kiitos, mä luulen, että sä et ehtinyt pakoon. Se toinen jahtas mua, mutta mä eksytin sen. Meidän pitää mennä nyt äkkiä mummolaan. Emeli ei näy missään. Minttu?